Tiedät näkätten tuon suuren tyyhän omaksi ikuiseksi. Jääneet ominaisuudet, joita kuitenkin on jossain perinneruloissa vähän väläytty. Tämä veistys kuvaa tietäjän intomieli Ilmarisen hetkeä, jolloin häneltä on tullut apua loviattaren synkön kiukun puuskan taututtamiseen. Yes.
Niin, no. Ihan niin kuin jotain tulikärpäsiä. Mitä se on? Tämä meidän ikinä.
Välissä. Tiedän, että
La tenía antes, amor.
Autan ihmistä, kun häntä uhkaa hätä. Minun pitää antaa tulla rauhassa ja hiljaa. Tulen usein juhannuksen jälkeen, kun kuu on alkanut vähetä ja puiden voima laskee kohti maata. Autan häntä, joka on pulassa. Kaadan puut, nostan kannut, isken tulen ja käännän kasken. Kaskenpolton jälkeen vielä tasoina puhdan, risu äkeellä. Neuvoksi kylväjälle kerron. Kasken on maan parhaan sanon saa kaskeamista seuraavana vuonna. Tuli syö taudit ja tuholaiset ja tekee tilaa rehevälle muuhun. Otan opiksi. Ja muistan tämän. Ruista kasvata rinteellä. Ohraa kosteammissa pohjissa. Nauriita lepikon sijoilla. Muistan vielä, että annan minun tehdä työni rauhassa. Muutoin peltoja seuraa huono vuonni. Onneksi olkoon.
Oi, toi on hieno. Tuo on kyllä aika taiteellista. Sitten tuli todellisuus pururata.